ensin kauppa, sitten apteekki ja munkkipossu kielonkotileipomosta. Ilse kolistelee jo porstuassa. No jo sekin aikaisessa änkee. Huomeni! Se on kohta tiehaarassa. Pylyttelee! Pitää olla lakki. Aina, aina pitää olla lakki. Aina, aina. No pitää, pitää. Kengät kanssa. Totta, Mooses. Kohta kuuluu jo hurina. Pitääkö mennä? Pitääkö jo mennä? Mitä, mitä? Muista kaikki. Ihan kaikkea ei kuule tarvi. Onhan mulla ostoslappu. Lappuinensa. Urruuta eväät! Äkkiä, äkkiä! Jehi. Näkemin, äiti Ilse. Näkemin, Jason. Äläkä liikoja ajattele. Parasta, kun ei ajattele. Niin on parasta. Näkemin. Moni onnistuu siinä vaan kovalla harjoittelulla. Niin missä? Ajattelemattomuudessa. No jaa. Sai lähdettyä. Hurisee jo. Ehtii, ehtii. Hyvin ehtii.